Se Smoukka TV. Moukka TV. Pona sammui. Nyt lähdemme katsomaan, mitä tapahtui studiossa pitkäsoitto nauhoitussessioissa numero 2. Lähdemme tarkistamaan Ponan kunnon. Kyllä näin tehdään. Näin seuraa sinua. No niin. No niin. Sinä olen kitaristimme Simo. Ja olen sopulasmatkaopas tällä reissulla. Kyllä. Nyt lähdemme seuraamaan. Mitä Ponalle kuuluu? Simo lähtee mukaan. Lähdemme tarkistamaan Ponan Joo, kunnon. tervetuloa vasemmalle puolelle. Olkaa hyvä. Seuraan teitä. No niin. Nyt. Valot päälle tässä näin. Äsken hän jutteli unissaan. Juttu. Niin. Varo noita esteitä täällä. Tässä on Pona. Pona. Kerro. Tuu tänne. Tuu tänne. Alhali. Tule sille. No niin, terve. Se on Pona, se on Viikko. Kiitos, Moukka TV. No, se ei onnistunutkaan nyt.